Klaahas. Tervetuloa tänne Längelmäveden rannalle. Täällä on tämmöinen uniikki, hieno, 90 valmistunut hirsimökki tai talo. Tää on ihan talvellakin voi täällä käydä, että lämpö pysyy. Sitten tässä pihapiirissä niin on tommonen kesämökki, joka on talvet kylmä. Sitten on ensimmäisenä rakennuksena on siellä vieras maja. Se on tehty joskus 50-luvulla. Ja sitten tuolla on varastorakennus, jonka päässä on leikkimökki. Sitten siinä on saunarakennus, jonka tässä päässä on takkahuone. Tuolla ihan rannassa niin siellä on puutarha, mistä löytyy vaikka mitä. Ja tää on todella hyvin hoidettu ja täällä on kunnallistekniikka tulee tähän taloon. Sitten löytyy pihasta, löytyy porakaivo ja sitten semmoinen vanhanaikainen rengaskaivo. Ja tosiaan tota Längelmäveden rantaviivaa on semmoinen satakunta metriä. Mutta tää on semmoinen paikka, tää kannattaa tulla kattoon ihan paikan päälle, eikä täällä yleisesittelyitä järjestetäkään, kun tää on tämmöinen monipuolinen kohde. Ja asuntokaupan yleistilanne on kiihtyvä, eli edelleen voi laulaa niin kuin Matti ja Teppo, että minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Ja Terho esittelee teille tämän lopun. Tervetuloa, mä oon siis Lilja Raili ja SP Kodista.